Heippa ja oikein lämmintä, ihanaa perjantaista aamupäivää. Tervetuloa Tähtiarvan pariin. Minä olen Anne-Mari Planting ja nyt seuraava tunti mennäänkin yhdessä. Eli jos sinulle on eläinten asiat tärkeitä, pysy ihmeessä kanavalla, sillä meillä on tarkoitus tukea Turun eläinsuojeluyhdistystä arpajaisten voimin. Tämän lisäksi laitetaan käyntiin myös mielenkiintoisia tietokilpailuja. Toivottavasti pääsen jakamaan tänään paljon potteja sinne teidän suuntaanne, eli älä karkaa minnekään. Katsotaan kuitenkin ennen kaikkea meidän kampanjavideo. Lähetä viesti arpa numeroon 16499 ja voit samalla voittaa jonkun yli 29 000 voitosta. Päävoittona on upea 20 000 euron arvoinen superlahjakortti. Voit arvalla voittaa myös joukon Apple-tuotteita tai viikon villahimossa himoksella. Voittoina myös TV- ja kotiteattereita, robottipölynimureita ja paljon paljon muuta. Lähetä siis heti viesti arpa numeroon 16499. Tuet samalla tärkeää eläinsuojelutyötä. No niin, tulkaa sieltä takaisin studioon. Tervetuloa. Ja tosiaan tämä on Tähti Arpa ja seuraava tunti lähdetään tukemaan tärkeää asiaa Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyväksi. Mikäli haluat heitä siis lähteä myös tukemaan, niin se onnistuu erittäin näppärästi, nopeasti ja kätevästi helposti sieltä kotisohvalta tai missä ikinä nyt siellä oletkaan ruudun toisella puolella. Mukavaa, kun olet linjoilla joka tapauksessa. Jos sulla on siinä nyt puhelin lähettyvillä, mikä on ihan suotavaa, nimittäin se on ainut tapa, millä pystyt nyt seuraavan tunnin ajan, tai ainakin kannattaa seuraavan tunnin ajan, lähteä sitten Turun eläinsuojeluyhdistystä auttamaan. Eli kun soitat ruudussa näkyvään numeroon 0600 03002, ostat sieltä itsellesi hyvän tekeväisyysarvan. Joka ikinen soitettu puhelu, eli joka ikinen ostettu arpa, tukee sitä Turun eläinsuojeluyhdistystä. Ja totta kai kun puhumme arvoista, niin ne saattavat tuoda myös mukavia arpajaisvoittoja, joista osa on esittelyssä läpi lähetyksen tässä meidän ruudussa alakulman laatikossa. Samaisessa laatikossa pyörii myöskin ohjelman ohjeet, eli varsinkin, jos et ole ihan tuttu siellä ohjelman kanssa, niin kannattaa ne lukasta. Ja totta kai minäkin niitä täältä aina meidän tietokilpailujen väleistä sitten muistuttelen. Joka tapauksessa arpajaisvoiton saa tietää, onko se omalle kohdalle osunut heti siellä linjalla. Ja tämän lisäksi linjalla tulet kuulemaan myöskin tämmöisen karsintalinjaväittämän. Eli jonkinlainen pieni kysymys sieltä sinulle tulee puhelin linjalla. Ja silloin odota pieni hetki, kun kuulet äänimerkin, ja tämän jälkeen kannattaa vastata tähän kysymykseen oikein, mutta myös mahdollisimman nopeasti, sillä lähetykseen tulemme yhdistämään aina kierroksen parhaita pelaajia. Eli vastaa oikein väittämään mahdollisimman nopeasti oikein äänimerkin kuultuasi. Ja kenties me tässä hetken päästä sitten rupatellaan. Ja pidemmittä puheitta, laitetaanko sieltä tuotantokulkapa meidän ensimmäinen tietokilpailu ruutuun. Katsotaan, että mitä meillä on sitten tiedossa tänään. Ahaa, no niin. Eli nyt lähdetään liikenteeseen suomalaisten kaupunkien tietokilpailulla. Ja kunhan me saadaan sieltä sitten kierroksen paras pelaaja, niin hänet yhdistetään tänne lähetykseen. Ja hänen pitäisi nyt kertoa yksi suomalainen kaupunki. Eli tuolla kulmassa on sitten aina tuo meidän tehtävä antaa. Löydä yksi suomalainen kaupunki heti vaan, kun sen olet löytänyt sieltä, eli täältä ruudusta, niin kannattaa lähteä mukaan vastata esikarsintakysymykseen mahdollisimman nopeasti oikein, niin täältä pääsen sitten 10 euron lahjakortin jakamaan. Näin se homma toimii. Eli tehdään hyvää, se on se päätavoite tänään. Itse asiassa viikon viimeistä kertaa, sillä perjantaita viedään. Kyllä vaan. Meillä on Tähtiarpa täällä maikkarin puolella aina 11-12. Joko minun seurassa tai sitten ihastuttavan kollegani Kanan seurassa saatte muuten viettää ensi viikon. Mutta vielä viimeinen tunti minun kanssa tänä viikolla. Tehdään hyvää työtä ja laitetaan kuulkaa mahdollisimman paljon myöskin lahjakortteja jakoon. Eiks vaan? Tämmöiset olisi täällä mulla ainakin suunnitelmat ennen kuin riennetään sinne viikonlopun laitumille. Mitä ikinä sulla on suunnitelmissa, niin toivottavasti jotain mukavaa. Noniin, 0600 03002, eli yksi puhelu on aina yksi arpa. Mitä useamman arvan ostat, niin totta kai sitä enemmän tuet Turun eläinsuojeluyhdistyksen työtä. Mutta aina se yksikin arpa on tärkeä. Totta kai.
Kyllä vaan. Yksikin arpa on aina tärkeä, kun lähdetään tekemään hyvää ja hyvän tekeväisyyttä. Lähdetään suomalaisella kaupunkitietokilpailulla, eli tämä ruudussa näkyvä tietokilpailu on sitten tämmöinen vähän erillinen tietokilpailu, johon pääsee osallistumaan aina sitten sen kierroksen paras pelaaja, eli joka on vastannut karsintakysymykseen mahdollisimman nopeasti ja oikein. Ja sieltähän hän saapuukin linjoille. Kierroksen paras pelaaja, moikka, kuka siellä? No juu, terve. No terve, terve. Ajattelinkin, että kuuluuko nyt sinusta tänään ja mitäs on suunnitelmissa tälle päivälle? Täällä kuulemaan jo on tultu kauppareissuun seitsemän niin. Jälkeen ja nyt tämä päivä vietää pikkusen niin kuin vähän rauhakseen. Niin, no niinpä, niin. Siinähän se menee mukavasti ja kelitkin on niin loistavat, että nyt oikein nautit siellä. Sinun mielestäsi. Kyllä. Ja no niin, sieltä saat kunnia aloittaa, eli mikä kaupunki on ruudussa? Iisalmi, kuule, kyllä, mäkin näen sen tuossa. Aivan loistavaa, 10 lähti, 10 € lahjakorttina Jukalle, onneksi olkoon. Ja näin saatiin sieltä taas esimerkillinen suoritus. Ja mennään eteenpäin. Katsotaan, miten käy. Sieltä saadaan seuraava. Okei, löydä yksi suomalainen kaupunki, eli samalla jatkamme. Etitään yhtä suomalaista kaupunkia. Eli nyt tarvitaan jälleen kerran sitä kaupunkituntemusta, mutta myöskin hahmottamiskykyä. Ja mä luulen, että myöskin keskittymiskyky on nyt poikaa. Ja meillähän on olemassa siis 4 lukusuuntaa, kun lähtee näitä meidän ruudukoita sieltä setvimään ja näitä kaupunkeja sieltä etsimään. Eli 4 lukusuuntaa on olemassa. Sieltä tuotanto äsken vinkkasi, että edelleen ollaan helpossa tehtävässä. Eli okei, tämän kuuluisi olla vielä suhteellisen helppo. No, mut hei, me nähdään se nyt, nimittäin siellä on kierroksen paras pelaaja linjalla. Hei, kuka siellä? Jarmo. Terve Jarmo. Mitä? Moi. Mutta kuule, sä oot nyt täällä kuitenkin paikan päällä ja saat mahdollisuuden voittaa lahjakorttipottia. Eli haluatko yrittää kuitenkin? No, sinne. Niin, jos oot oikealla kanavalla eli 3:lla, niin kannattaa tuolta nyt katsella, jos löytäisit jonkun suomalaisen kaupungin. Ai niin, toi on hyvä päivä kyllä. Joo. Hyvä. Se oli Loviisuus siellä jaksossa. Mikäs siellä olisi nytten suomalainen kaupunki? Haluatko hetken aikaa pohtia? No, otetaan tästä sulle vaikka 3 hetkeä, niin saat katsella. Kannattaa yrittää ainakin. Eli 1. Oi helvetti. Niin, sanoppa muuta, koska tuotanto justiinsa sanoi, että tämä on muka helppo, mutta en mä tosta kyllä näe itsekään. Ei tosta, kun mä edellistä näin heti. 2. Voi arvatakin. Täältä tulee viimeinen hetki. Haluatko heittää arvauksen? Kaupunki. Joo, suomalainen kaupunki ja 3. Laita ku arvaus. Ei tullut, arvaus ei kerennyt. Oi. Mikä se olisi ollut siis? Naantali. No joo, mutta se oli noin päin. Toi oli tosi vaikea mun mielestä löytää. Turha se on tuotanto tommosesta väittää, että tuo oli mukaan helppo. Nyt nostetaan pottia. Okei, no pakko nostaa, koska kattokaapa mitä tapahtui. Sieltä tuli astetta haastavampi tietokilpailu. Löydä 2 suomalaista kaupunkia. Uskokaa tai älkää, niin 2 suomalaista kaupunkia täytyy nyt löytää. Ja tossa kyllä äsken sanoivat, että oli mukaan helppo, mutta mä olen eri mieltä. Se ehkä johtuu myös vähän tosta lukusuunnasta, koska kyllä musta tuntuu, että on vaikeampi löytää aina, kun lähdetään täältä vaikka alhaalta ylöspäin lukemaan tai sitten tuo toisin. Hei, mitäs nyt? Meillä on siellä jo kierroksen paras pelaaja linjalla. Hei, kuka siellä? No, täällä on Pirjo, moikka. Tuli kyllä moikka, hyvin. Pirjo, no niin, tuli ihan hirmuisen nopeasti. Eihän mä kerennyt yhtä edes katsoa koko tehtävää. Kokeillaan kuitenkin. Eli 2 kaupunkia. Haluatko vähän pohtimisaikaa? Joo, mielellään. Kiitos. Tehdään näin. Eli täältä tulee 3 hetkeä. 1. Virrat olisi 1. Oi, hyvä.
Hyvä. Kaksi. Aika hankala näyttäisi olevan tääkin. Kyllä. Täältä tulisi viimeinen hetki. Tuleeko arvaus tai vastaus? Mitähän te olette nyt sanoit? Sanotaan vaikkapa Oulu, sanotaan. Sanotaan näin. Ja kolme. Sieltä tuli Virrat ja Oulu. Mikä se olisi ollut? No okei, Virrat oli... Orivesi, ai, ja se on vielä tossa jotenkin tuossa samassa. Voi ei, nyt mennään kyllä vaikealla mun mielestä aika nopeastikin. Monesti meillä on silleen, että mitä pidemmälle mennään, totta kai tehtävät menee koko ajan vaan haastavammaksi ja haastavammaksi, mutta koska siellä on kierrokset erittäin lyhyitä, siellä on eri mittaisia kierroksia aina, niin nyt oli todella nopea ja saatiin sieltä vähän ehkä sitten turhan nopeastikin linjoilla nimittäin. Ei ollut helppoa. Jatketaan kuitenkin. Kahta suomalaista kaupunkia haemme. Tästähän tuli jännitysten perjantai, täytyy sanoa. Jännitysten perjantai on tarjolla selkeästi tänään. Ihan itteenikin alkoi tää jotenkin kiinnostamaan, että mitä tästä vielä tulee. Kokeillaan, jos saatais nyt mahdollisimman paljon lahjakortteja kuitenkin vielä jakoon. Älä luovuta. Lähde ensimmäisenä selvittämään oikeita vastauksia. Eli ruudussa on piilotettuna kaikkien kirjainten joukossa nyt kaksi suomalaista kaupunkia. Ja neljä lukusuuntaa on olemassa, eli se on ihan tärkeä näin. Mä huomaamme, että tuotanto yrittää siellä laittaa niitä nimenomaan tuommoisiin vaikeisiin paikkoihin ja vaikeisiin lukusuuntiin. Joten muista, että sä voit löytää niitä kaupunkeja, kun lähdet ylhäältä alas, alhaalta ylös, mutta myös sitten meidän nämä... Mikä se nyt sana on? Sanokaa. Rivit. Oikealta vasemmalle sekä vasemmalta oikealle. Niin ei pystyrivit, vaan vaakarivit. Sitä sanaa hain. No niin. Ja sieltä hei tulee arvannostanut henkilö, joka on kierroksen paras. Moikka, sieltä kuuli jo jotain vastausta. Kiuruvesi ja Lahti. Oi, sieltä tuli vastaukset, niin kuulkaa nopeasti. Eikä. Mut nehän meni väärin. Mitä siellä on? Hei, kattokaa toi Kiuruvesi. Siinä oli joku tommonen kompa. Siinä oli Kiuruvesi tai jotain vastaavaa. Voi ei, tuotanto hei. Mitä jekkuja täällä nyt on tänään? Ja siis mennään vaikeampaan suuntaan joka tapauksessa. Kolme kaupunkia. Nostetaan 20 pottia. Oi, nyt on haasteita tänä perjantaina. Onko se vähän siitä, kun alkaa olemaan jo semmoinen viikonlopun tunnelma ja ei oikein sitten enää malta keskittyä. Mutta no, kokeillaan hei. Vielä on mahdollisuus. 20 euron lahjakortti voittaa. Lahjakorteista aina puhutaan, kun täältä semmoista pääsen jakamaan. Ja se toimii sitten gogift.fi verkkokaupan kauppoihin ja palveluihin. Ei ole totta. Nyt oli jälleen nopea kierros ja meillä on siellä joka tapauksessa kierroksen paras pelaaja. Moikka, kuka siellä? No täällä on Pirjo. No Pirjo, moi. Sä oot kyllä aina niin vikkelästi täällä. Ja kato, kolme kaupunkia tällä kertaa. Kerkesitkö yhtään kattoa? No en kyllä. Mäkin ajattelin, että nyt tuli kyllä niin nopea. Otetaan se kolme hetkeä kokeillaan ainakin. Joo. Eli yksi. On kyllä vaikea. Kaksi. Löytyykö sieltä mitään? On kyllä vaikea. Kyllä näyttää siltä, että en näe kyllä yhtään mitään. Ja viimeinen hetki lähtee. Kolme,
Ja heitätkö arvauksia? Lohi on ainakin yksi, mutta siinäkin sitten taisi ollakin minun hetkeni. Oi, oi, kyllä vaan aika kuluu siellä. Ja okei, no näyttäkää nyt sitten tuotanto, mitä nämä oli. Kemi, Lohja ja Alavin, mikä toi on? Nivala. Nivala. Siis kattokaa, miten vaikea. Siis se on ruudussa ja mä en siltikään näe sitä. Ei me tällaisia nyt täällä aleta viikon viimeisenä kyllä pelaamaan. Jotain helpompaa nytte. Teillä on joku ihme jekkuilu nyt päällä tuotannolla. Siis viikon viimeisen pitäisi olla semmonen niinku, tiedättekö, letkeä ja helppo ja tiedättekö, rentouttavaa. Mitä tää on? Siis 5 kaupunkia 4 väärän vastauksen jälkeen. Ei me tällaista, ei. Tässä ei ole mitään järkeä. Mä sanon sen nyt jo suoraan. Mä sanon sen jo suoraan tässä kohtaa. Okei, me yritetään. Mutta 20 eurolla ei onnistu. Mä sanoin, että tästä on minimi 200 euroa. Tonne lisää nolla, niin sitten voidaan kokeilla. Okei. Minä ihan hermostun täällä tuotanto, että rauhoitu, rauhoitu. Laitetaan rahaa sinulle. Tehdään nyt diili. Tehdään semmonen diili, että ensimmäisenä tehtävänä etsi 5 kaupunkia ruudusta ja sen jälkeen lähde mukaan arpajaisiin. Eli 0600 03002. Eli sinne kun soitat, se on aina hyväntekeväisyysarpa, eli se on totta kai aina se pääpointti tässä. Eläinten asialla ollaan. Jokainen ostettu arpa tukee sitä eläinsuojelutyötä. Ollaan tehty tälläkin viikolla jo hirmuisesti hyvää sinne Turun eläinsuojeluyhdistyksen toiminnalle. Jatketaan vielä hetki. Vaikka toisaalta kieltämättä itteeni nyt tämän tietokilpailun kanssa epäilyttää. Mua epäilyttää tämä tehtävä nyt erittäin paljon, koska tänään on ollut todella haastavia tietokilpailuja. Jopa siis se yhden kaupungin tietokilpailu oli vaikea. Mä luulen, että tässä on nyt tuotannolla kaikenlaisia jekkuja. Ne oli jotenkin tosi vaikeasti löydettävissä. Ja mä epäilen, että tässä on nyt ihan sama homma. Joten mä luulen, että tällä kertaa tää on liian vaikea. Varsinkin tälleen viikon lopetukseksi. Monesti tuotanto on siellä aina vähän mennyt lepsumaan ja lepsumpaan suuntaan aina, mitä pidemmälle viikkoa mennään. Mutta näköjään nyt ollaan eri tyylillä tänään. 4 väärää vastausta ollaan saatu, voitteko kuvitella? Siellä on ollut aika nopeita kierroksia, siellä on ollut todella haastavia tehtäviä, vaikeasti löydettäviä kaupunkeja. Ja sitten kaiken tämän jälkeen tuotanto laittaa meille 5 kaupungin tehtävän. En voi uskoa. En voi uskoa tätä. Ja vielä perjantaina. No jos mä saan suoraan sanoa, niin mä luulen, että tää on nyt tällä kertaa liian vaikea. Kaikki merkit nyt näyttäisi vähän siihen suuntaan, että tällä kertaa nämä tehtävät on kerta kaikkiaan erittäin haastavia. Mut okei, tehdään niin. Tämän kanssa nyt on 200 euroa kuitenkin lahjakortissa. Älä lähde mukaan tähän minun mielentilaan, että tämä olisi liian vaikea. Jos sä oot ollut tämän tyyppisissä hyvä, niin kokeile edes. Ei sitä tiedä. Koska meillä on ollut niin paljon vääriä vastauksia ja tehtävä on kuitenkin entistä vaikeampi, niin mä haluan nostaa jälleen pottia 50. 250 euroa lahjakortissa. Kyllä. Ensimmäinen tehtävä on se, että 5 kaupunkia tuolta pitäisi löytää. Ja mä en voi kuvitella, siis tää kuulostaa niin helpolta, kun mä sanon se. Etit siitä 5 kaupunkia ja sitten ei muuta kuin mukaan arpajaisiin. Ja tuemme hyvää tarkoitusta ja saattaa tulla kuule sieltä arpajaisvoittoakin. Ja jos olet kierroksen paras pelaaja ja kerrot ne oikeat vastaukset, niin täältä lähtee 250 euroa. Näin sehän toimii. Se kuulostaa kyllä todella helpolta nyt. Nyt kun kattelen tätä tehtävää.
että on kieltämättä aika monimutkaisen näköinen. Ei sieltä ainakaan tälleen äkkiseltään omaan silmään osu yhtään kaupunkia. Eli kuka tämän nyt tulisi ratkaisemaan? Tämä on nyt varmastikin semmoinen ammattilaisille tarkoitettu tehtävä. Mä tiedän, että tuotannolla on siellä vähän eri kategorioita aina noissa vaikeustasoissa, niin mä vähän epäilen, että tää on nyt nimenomaan niitä vaikeimpia. Eli ammattilaiselle tarkoitettu, jos oot hyvä tämmöisissä, kokeile. Jos et ole välttämättä, niin kokeile silti, vaikka rivi kerrallaan. Muista 4 lukusuuntaa. Vaakarivit vasemmalta oikealle sekä oikealta vasemmalle. Ja myöskin pystyrivit ylhäältä alas ja alhaalta ylös. Käy vaikka rivi kerrallaan ja kokeile. Vaikkakin mä pahoin pelkään, että tänään tämä on mahdoton. Me saatiin putkeen 4 väärää vastausta. Jos olit jo linjoilla, niin näit, että siinä oli aikamoisia temppuja mun mielestä tuotannolta, eli ne oli todella haastavasti löydettävissä sieltä. Viimetteeksi oli semmoinen tehtävä, missä oli, näytettiin jo vastaukset ja siltikin mun oli haastava löytää sitä oikeaa kaupunkia. Hei, potti 300. 300 euroa, se on lahjakortti, jonka voitat, mikäli kerrot 5 suomalaista kaupunkia. Tää on ihan uskomatonta, tää on jotenkin... Ai niin, totta, tuotanto muistutti, että tänään me ollaan saatu vain yksi oikea vastaus. Ei ole totta. Ja sitten tuli 4 väärää vastausta putkeen ja sitten laitatte tämän. Oliko se nyt järkevää? Kysypää vaan. No, joo, he haluavat antaa mahdollisuuden ja kyllä minäkin. Pottihan on aika hyvä. Eli kokeile edes. 5 suomalaista kaupunkia haussa, jos olet ne löytänyt ja olet varmistanut, että ne vastaukset on oikeat, niin silloin näppäile äkkiä puhelimeen tämä. Sieltä saat heti tietää, onko arpa tuonut voittoja ja saat myöskin esikarsintalinja tehtävän. Tehtävä esitetään sinulle, jonka jälkeen tulee äänimerkki, jolloin sinun pitää vastata mahdollisimman nopeasti ja oikein. Mutta kaikki tämä tapahtuu vasta toivottavasti sitten, kun olet onnistunut löytämään täältä 5 suomalaista kaupunkia. Kieltämättä, tätä kun tässä on nyt vilkuilen, niin tämä näyttää kerta kaikkiaan turhan monimutkaiselta, varsinkin tähän päivään. Varsinkin, jos teillä on siellä taas tuommoisia erittäin haastavia kaupunkeja jotenkin. Pitäisikö tämä kuitenkin vaihtaa? Mun mielestä ehkä pitäisi. Me ollaan saatu niin paljon vääriä vastauksia. Se ei selkeästi ollut nyt hyvä päivä tämän tyyppisille tehtäville tänään. Hei, itse asiassa pitäisikö vaihtaa kokonaan koko tietokilpailut? Otetaan jotain ihan erilaista. Jos tämä ei ollut nyt näille tämä päivä. Se voisi olla. Tuotanto voisi alkaa kattelemaan jotain ihan muuta. Jotain ihan muuta. Tiedättekö, vaikka niitä kivoja jotain, tiedättekö näitä mun lemppareita, näitä sanalaskuja. Jaha, tiedättekö mitä tapahtuu? Me saadaan lisää rahaa. 350. Tuotanto todella uskoo teihin nyt. Tuotanto todella uskoo ja haluaa tällä kertaa. Haluaa antaa mahdollisuuden ja totta kai pottihan on erittäin hyvä. Että siinä mielessä, jos siellä nyt on tietoa, taitoa, niin ehdottomasti kannattaa lähteä mukaan. Ensimmäinen askel on löytää 5 kaupunkia meidän ruudusta ja se on helpommin sanottu kuin tehty. Lähde vaikka sieltä 1 rivi kerrallaan ja sitten kirjoittelet niitä ylös itselle.
Eli kirjoita ylös sitä mukaan, kun löydät, koska sitten, jos ja kun saadaan sinut tänne linjoille, niin tarvitaan vastaukset suhteellisen nopeasti. Se ei ole se hetki, kun yhtäkkiä onkin semmoinen tenkkapoo, että et muistakaan niitä oikeita vastauksia. Eli kirjoita ylös ne vastaukset. Mä en haluais luovuttaa, enkä haluais myöskään lopettaa tätä ilman oikeaa vastausta ja ilman voittajaa. Se on totta. Totta kai mä aina haluaisin, että saadaan oikeita vastauksia ja päästään jakamaan lahjakortti. Se voi olla, kuulkaas, että tänään on semmoinen päivä, kun ammattilaispelaajat eivät olekaan linjoilla. Ehkä he ovat lähteneet jonnekin reissun päälle viikonlopun viettoon. Ei, mä en usko siihen. Sinä pystyt siihen. Sinä oot se ammattilainen. Yritä edes. Älä nyt luovuta. Joku voi olla erittäin taidokas näissä. Toivottavasti olet siellä linjalla. Ai, ja tiedättekö mitä? Sieltähän se tulee. Tuotanto kertoo, että tää on todella ensimmäistä kertaa ikinä tämä tehtävä. Ihan uudet. Joo. No niin, sitähän minäkin, koska ne oli jotenkin todella haastavasti löydettävissä nuo kaupungit. Joo, no niin, se selvitti tämän. Nämä on selkeästi haastavampia mitä aikaisemmat, samantyyppiset. Eli tämä on nyt jotenkin ihan uudella tavalla organisoitu ilmeisesti tänne ne kaupungit. Ne oli todella haastavasti löydettävissä mun mielestä jo tuossa aikaisemmissa. Sitähän mä sanoin. Ja sieltä saatiin nyt varmistus, että toden totta. Tää on ekaa kertaa. No niin, no, mutta siitähän me saadaan vähän puhtia, eiks vaan? Kuka ratkaisee ensimmäistä kertaa tämän? Ennen kuin vaihdetaan mihinkään. Tämä tietokilpailu on meillä nyt ratkaisussa ensimmäistä kertaa. Nimenomaan tämä. Ja mä en tiedä, kuka näitä on suunnitellut, mutta selkeästi ei ole hyvä idea ollut näitä laittaa tänään. Nimittäin on perjantai. Ja mun mielestä olisi aina kiva, että perjantaisin olisi suhteellisen helppoja tehtäviä. Et siinä mielessä, jos nyt tuotanto näyttää siltä, että tää on toden totta liian haastava, niin voitte te siellä mun puolesta alkaa valmistelemaan jotain vähän helpompaakin. Tää on tosi vaikea. Tää on nyt todella hankala. Mutta mä tiedän, että jotkut tykkää haasteista. Jotkut nimenomaan haluaa haasteen ja haastaa itsensä, että ne on tosi hankalia ne tehtävät. Niin silloin ne oikein saa sitä puhtia. Jes, tämän mä selvitän. Jos sä oot just tämmönen, niin hyvä, koska sinua nyt tarvitaan selkeästi. 5 suomalaista kaupunkia. Älä lähde nyt siihen epätoivoon, mikä kenties vähän täällä mulla on mielessä itselläni. Älä lähde miettimään, että olisi täysin mahdoton. Kyllä se on mahdollinen. Tarvii vaan olla tosi näppärä tämän tyylisessä. Täytyy ottaa se haaste vastaan. Ja 4 väärää vastausta, toden totta. Se on paljon. Se on tosi paljon. Mä haluan nostaa pottia tasaiseen summaan. 400 €. Mutta mä pahoin pelkään, että se alkaa nyt hipomaan minun rajojani, tuo 400 €. Ja haluaisin kieltämättä vaihtaa tämän kokonaan. Jotain vaikka ihan muuta. Toisaalta kun tää on nyt se ihan uusi, niin mä haluaisin antaa siinäkin mielessä mahdollisuuden. Se on kiva, jos siellä aina uudistetaan näitä meidän tietokilpailuja. Mutta nyt on selkeästi siellä käynyt joku ehkä jopa virheaskel ja lähdetty suunnittelemaan vähän turhan monimutkaiseksi. No, en tiedä. Sehän riippuu ihan sinusta. Miltä susta tuntuu? Kaikkein tarkin ja varmin keino lähteä niitä kaupunkeja etsimään on tietystikin rivi kerrallaan. Se ottaa ehkä vähän enemmän aikaa.
mutta se on aika hyvä taktiikka, mä luulen. Ja muista, että olemassa on 4 lukusuuntaa. Ylhäältä alas, alhaalta ylös, mutta myös vaakarivit, eli oikealta vasemmalle ja vasemmalta oikealle. Kaikki mahdollisuudet on vielä auki. Vastausta ei ole vielä tullut, mutta se ei tarkoita, että ei olisi kiire. Nimittäin mä toivon, että me voitais vaihtaa ihan kokonaan vaikka jopa ihan erilaisiin tietokilpailuihin. Mä en nyt tiedä, oliko tää hyvä uudistus tehdä ihan uudenlainen. Selkeästi haastetasoltaan vaikeampi tämän tyyppinen. No. Mitäs mun nyt kannattaisi tehdä? Perjantain kunniaksi mä oon yleensä tykännyt, että saatais vaan paljon oikeita vastauksia, helppoja tietokilpailuja ja paljon lahjakortteja jakoon, mutta tää ei nyt selkeästi ole sellainen perjantai. Niin mitä mä nyt voin tehdä? Hei! 100 potin korotus voidaan tehdä. Okei! Antaa tulla. Mä kuulin vaan aplodeja ja sitten siellä oli, että 500 €. Joo, kyllä se kelpaa. 500 € ja se tarkoittaa sitä, että tuotanto todella nyt haluaa antaa tämän tehtävän, tai tälle tehtävälle mahdollisuuden. Tää on nyt ihan Eija joku uusin suunnitelma. Se ei vakuuta minua, mutta he haluaa sieltä nyt antaa mahdollisuuden tähän. Totta kai siis 500 €, erittäin upea potti, erittäin mielellään sen tosta totta kai jaankin. Mutta tää on myös tehtävä, joka on tosi haastava. Vielä on viimeiset mahdollisuudet voittaa ja havitella 500 € arvosta lahjakorttia. Ja jos näyttää siltä, että kerta kaikkiaan tää on liian vaikea, niin sitten ei se auta muu kuin vaihtaa. Eli nyt keskitytään ja käydään vaikka rivi kerrallaan läpi. 4 lukusuuntaa on olemassa, eli kokeile vielä kerran. Rivi riviltä. Mikä nyt tuntuu sulle luontevammalta? Aloita sieltä vaikka vaakarivittäin käymään niitä läpi. Näin. Sitten kun oot sen sieltä suunnasta tehnyt, niin sitten vielä täältä. Tchup, tchup, tchup. Sitten vielä sieltä. Eli on tämä mahdollinen. Nyt mä vaan alan pahoin pelkää, ettei ole liian myöhäistä. Saadaanko me tähän oikeat vastaukset vai mitäs tässä kannattaisi tehdä? Koska sehän tässä on aina se homman nimi. Että jos me päädytään vaihtamaan tietokilpailu johonkin helpompaan, niin sehän tarkoittaa sitä, että 500 € niin me ei saada tästä jaettua. En mä voi tehdä niin, että me vaihdetaan joku helpompi ja sitten mä tästä mukaan jakaisin siitä helpommasta 500 € potin. Valitettavasti sitä mä en voi tehdä. Tämä potti on vain tähän tietokilpailuun. Ja se on yleensä aina se syy, mikä ainakin itseä vähän jarruttelee. Se on se syy, miksi mä en halua suinpäin vaihtaa tehtäviä, jos potti on ollut erittäin hyvä. Koska kenties siellä on joku, joka on juurikin löytänyt, vaikkapa 4 juuri nyt, etsii kuumeisesti sitä viimeistä, sitä 5. Kenties siellä olet sinä juuri osallistumassa hyväntekeväisyysarpajaisiin vastailemassa karsintakysymyksiin. Okei. Laitetaan 50 lisää. Nyt mä sain jonkun ihmeellisen tämmöisen puhdin. Tähän mä en haluaisi luovuttaa. 550 € lahjakortti. Yritän vielä kerran. Vaikka ollaan saatu paljon vääriä vastauksia, mä oon edelleen toiveikas. Koska nyt tarvitaan kaupunkituntemusta, keskittymistä,
hahmotuskykyä. Meillä on ollut tänään täysin uudet tietokilpailut. Ja meillä on ollut niiden kanssa ongelmia, uskokaa tai älkää, jo yhden kaupungin tietokilpailussa. Sitten myös 2, 3 sekä 4. Vai oliko se 3 vaan? Itse asiassa joo. Taisi olla kuulkaa vaan 3 ja siitä me hypättiin sitten 5. On ollut haastavia nämä aikaisemmatkin. Ja sitten me saatiin vielä entistä haastavampi. Voi olla, että tässä on nyt liikaa kirjaimia tai liikaa kaupunkeja. Pottihan on aika hyvä. 550 €. Mutta sitä vastoin tarvitaan 5 suomalaista kaupunkia. Viimeinen hetki keskittymiseen. Ei tässä voida koko päivää viettää. Eli mä mielelläni kuulisin vastauksen nyt heti. Siellä on viikonloppu jo kolkuttelemassa. Kenties sieltä oli jo joku lähtenyt viikonlopun viettoon. No. Hei, itsellänihan alkoi eilen se uusi harrastus. Mä tuossa jo alkuviikosta mainitsin, että torstaina menen ensimmäistä kertaa tuommoiseen itämaisen tanssin tunnille. Siellä kävin eilen. Oli todella teknistä, mutta tosi kivaa. Uudet harrastukset aina piristää. Ja tuo vähän sitä haastetta siihen arkeen. Ja toinen, mikä tuo haastetta arkeen, on tämä meidän tähtiarpa. Vähän semmoista aivojumppaa, haastetta, mutta myös hyvän tekeväisyyttä ja mahdollisia voittoja. Ja nyt, ennen kuin näytetään mitään vastauksia, niin 600 € laitetaan tarjolle. Mukava tasainen summa, 600, mutta vaan sitä varten, jos sulla on 5 kaupunkia tiedossa. Sitä mukaan, kun niitä löydät, kirjoittele ne itselle ylös muistiin, ettei sitten vaan käy niin köpelösti, että ne unohtuu. Mä toivoisin, että tuotanto olisi ottanut mun toiveesta vaarin ja etsisi parasta aikaa siellä nyt jotain helpompaa. Vaikka ihan jotain muuta, en mä tiedä. Tää on teidän joku uusi systeemi. Tää ei, suoraan sanottuna, ei ole nyt ihan suosikki. Mitä hälytyksiä sieltä soittelette? Täydellinen vastaus tarvitaan. 5 suomalaista kaupunkia. Enää ei kauaa tämän kanssa ihmetellä. Tämä on minun mielestä turhan monimutkainen. Tämä on selkeä homma. Tämä on aivan selkeä homma, että tämä on liian monimutkainen, tämä on uusi. Ehkä tämä on joku heidän testipäivä, että kokeillaan, miten menee noilla tietokilpailuilla. Tehdään vähän vaikeampia ja sitten katsotaan, miten käy. No näin kävi. Viisi suomalaista kaupunkia. Eli se tarkoittaa kaikkia. Täydellinen vastaus 600 € vastaan. Mulle ei kelpaa tänne nyt 4 kaupunkia tai 3 tai 2 tai 1. Se pitää olla 5. Jos sulla on 4, niin sä oot erittäin hyvässä vaiheessa. Nyt älä missään nimessä luovuta. Käyt rivi riviltä niitä läpi. Kuka taistelee loppuun saakka, kuka ei luovuta? Mä toivon, että joku ainakin tämänlainen henkilö on vielä. Joku, jolle aikataulut on osunut kohilleen ja sulla on vielä aikaa tänä perjantaisena aamupäivänä viettää tähtiarvan parissa, hyvän tekeväisyyden parissa, aivojumpan parissa, joka nyt ehkä suoraan sanottuna omasta mielestäni ei ole mikään kovin kiva. Ei mene suosikkeihini tää. Sen voin kertoa tuotanto. Yleensä tämän tyyppiset on ihan kivoja, mutta musta tuntuu, että nyt te olette jotenkin nostanut sitä vaikeustasoa ja ne on ollut tosi vaikea lukuiset ne kaupungit siellä. Todella hyvin piilotettu. No, mahdollisuus on edelleen. Kyllä, kyllä. Totta kai mä toivon, että sieltä saadaan oikeat vastaukset. Ihan mielenkiinnolla jo odottelen, että mitä nämä kaupungit vois olla. Onko se totta, että siellä on 5?
Miten mulle ei osu yhtäkään silmää? Siis mitä tää on? Ei mulla osu yhtäkään silmää. Laitetaan 50 lisää sen takia. Tää on sen verran vaikea. Nyt vaan pulinat pois ja 50 lisää lahjakorttipottiin. Näinhän se saatiin. Loistavaa. Yritä vielä kerran. Yritä vielä kerran. Voittajaa meillä ei vielä ole. 5 suomalaista kaupunkia on haussa. Se mikä me tiedetään, niin se, että täällä on 5 suomalaista kaupunkia. Ja tuotanto sanoo, että koska tämä on nyt täysin uusi tietokilpailu, niin he on ennen lähetystä tarkistaneet ne kaupungit. Siellä on olemassa 5 kaupunkia. Mä en tiedä missä, mut kuulemanen siellä on. Tää perjantai ei ole nyt ollut meidän puolella. Me ollaan ratkaistu tässä lähetyksessä vain ensimmäinen tietokilpailu. Oi, en muista milloin viimeksi olisi ollut näin vaikea. Ja sit kun musta tuntuu, että ne ihan ensimmäisetkin oli siellä tosi vaikeita, ehkä juurikin siitä sen jälkeen. Ensimmäinen oli ehkä ihan suht helppo, mutta siitä eteenpäin niin on ollut vaikeita. Voi teidän kanssa tuotanto, aikamoisen olette suunnitellut. Onko siellä nyt löytynyt 5 kaupunkia? Nimittäin se on se, mitä tarvitaan. 5 suomalaista kaupunkia. Älä lähde pohtimaan mitään ulkomaalaisia kaupunkeja. Jos sulla on hyvää kaupunkituntemusta, kokeile. Ja sitten totta kai myöskin semmoisille henkilöille, jotka tykkää haasteista. Se on varma. Tässä sitä on nyt. Tänään on haastetta. Perjantaina oikein haasteiden päivä. Nyt ei ole se hetki lähteä pakkaamaan viikonlopun laukkuja. Nyt on se hetki kurkata edes yrittää kerran. Mitä jos sulla osuukin sieltä silmiin heti saman tien vaikka yksi kaupunki? Joku voi olla tosi hyvä hahmottamaan silleen, että ihan vaan tälleen silmäilemällä, niin aha tossa. Joku toinen tarvii enemmän aikaa ja ehkä joku haluaa käydä nimenomaan rivi riviltä läpi. 4 lukusuuntaa. Ylhäältä alas, alhaalta ylös, vasemmalta oikealle sekä oikealta vasemmalle. Eli pystyrivit molemmin päin ja vaakarivit myöskin molemmin päin. Yritän vielä, nimittäin viimeisiä viedään. Viimeisiä viedään tämän kanssa. 650 euroa on lahjakortti potissa. Kuka taistelee hamaan loppuun saakka? Jos sä et ole löytänyt 5 kaupunkia, sä voit silti osallistua totta kai arpajaisiin tukeakseksi sitä hyvän tekeväisyyden asiaa. Mutta mä toivon, että yritä edes löytää ne 5 ensin. Sen jälkeen voi tukea aina sitä hyvän tekeväisyyttä. Kyllä mä tiedän, että osa tykkää olla mukana vain ja ainoastaan sen hyvän tekeväisyyden vuoksi. Ja sitten odottelee niitä arpajaisvoittoja, josko joskus tulee. Mutta jos haluat havitella 650 euron arvosta lahjakorttia, haluat näyttää tietosi taitosi, niin silloin jää ihmeessä vastaamaan esikarsintalinjan kysymykseen. Siellä tulee kysymys, äänimerkki ja sen jälkeen nopeasti ja oikein vastatessasi. Voi olla mahdollista, että päästään hetken päästä kuulemaan sun vastaukset. Mä toivon näin. 0600 03 002. Kyllä te nyt aika jännittäväksi tämän meidän perjantain laitoitte tuotanto, sen minä sanon. Mutta tiedättekö mitä? Minä en halua odotella enää kauempaa. Voitaisko vaan katsoa ne vastaukset ja mennä sitten johonkin muuhun? Nyt se tiedetään. Nämä oli liian vaikeita. Eiks niin? Joo, näyttäkää vaan. Hei, älkää näyttäkääkään. Oottakaa. Mulla on idea. Ei, älä näytä vielä.
Mä en sittenkään halua luopua tästä upeasta potista. Niin tehdäänkö niin? Koska jos mä joudun vaihtaa tehtävän, niin tää potti ei tule olettaa. Tehdään niin, että mä haluan tarjota myöskin 3 ja 4 kaupungista myös potti. Pienemmästä potista kuin tämä. Mut kokeillaan sellaista. Jos sä oot toden totta onnistunut löytämään kaikki 5, niin laitetaan se 700 € sinne tarjolle. Se on viimeinen tarjous siitä. Pääpotti siitä. Mutta jos sä et onnistu löytämään kaikkia 5, kerron 3 tai 4. 3 saat potin ja 4 myöskin potin. Ei näin isoa. Katsotaas. No niin, okei. Okay. Joo. 3 kaupungista 300 € ja 4 500. Joo, tää on nyt sit viimeinen tarjous. Joo, nyt mä oon tyytyväinen. Joo, kiitos, kiitos. Parempi hei tää oli kuin se, että me oltais vaan vaihdettu tietokilpailu, kun sittenhän me oltais jouduttu aloittaa jostain 10 taas. Mm-mm. Nyt kun me ollaan kerran saatu korotettua toi potti niin korkeaksi, niin loistavaksi, niin mä en sittenkään halunnut luovuttaa sitä. Mä en sittenkään halunnut luopua siitä. Mä olin aivan valmiina, että joo joo, näyttäkää vastaukset, eteenpäin mennään. Ja sit ihan viime hetkellä he siellä vielä varmisteli korvanapissa, että etkö oikeesti halua nyt katsoa niitä. Kun niitä mä oon tässä vinkunut koko ajan. En. Tää on parempi. Viimeinen tarjous on annettu. Enempää mä en voi tehdä. Kaikki keinot on nyt käytetty, mitä minulla hihassani on täällä kimaltelevissa hihoissa. Muistan ensimmäisen kerran, kun tulin tässä asussa studiolle, niin työkaveri sanoi, että näyttää ihan merenneidon asulta, mutta eikö niin? Jos tulee joskus joku teemajuhlat, niin tämähän sopii merenneidon asuksi. Vähän perjantaihin halusin semmoista kimmellystä. Jos olisin tiennyt, että tämmöiset on tietokilpailut, niin en olisi näin ilosta kimmellystä laittanut. Pikku kuitti sinne tuotannut. Ei nyt tää ihan hyvä. Kyllä mä nyt luulen, että nyt me saadaan tää ratkaistua. Se on nyt tai ei koskaan. Ja täällä on nyt 3 erilaista tarjousta. Eli 3 kaupunkia, jos onnistut löytämään täältä, se on 300 € arvoinen lahjakortti. Erittäin hyvä. 100 per kaupunki, tätä. Jos onnistut löytää siihen päälle vielä 1 lisää, eli 4 kaupunkia, niin meillä on täällä tarjolla 500 € arvoinen lahjakortti. Ja kaikkein parasta. Jos sä olet oikeasti onnistunut tästä uudesta, erittäin monimutkaisesta tietokilpailusta bongaamaan 5 suomalaista kaupunkia, niin se on sitten toi 700. Eli potit on kohillaan, erilaisia tarjouksia on annettu. Nyt mä oon kaikkeni kyllä yrittänyt, jotta saatais tää perjantai kuitenkin sujumaan paremmin. Meidän viikon viimeinen lähetys on käynnissä. Paljon ollaan taas viikon aikana saatu hyvää tehtyä. Mut vielä on viimeiset mahdollisuudet tehdä hyvää tänään. Ennen kuin mennään sinne viikonloppuviettoon. Itsellä on vähän suunnitelmia tälle illalle, ihan vaan ehkä semmoista siivoilua. Siellä pitäisi kotona siivota. On taas kissat kerryttänyt karvapalleroita nurkkiin. Nyt olisi viimeinen mahdollisuus täällä. Se on nyt tässä. Kaikki on ruudussa, mitä tarvitaan. Jos sulla on siellä 3, 4 tai 5 kaupunkia löytynyt, erittäin hyvä. Kaikilla näillä kannattaa lähteä mukaan havittelemaan lahjakorttipotteja. Eiköhän me tää tällä saada. Mä toivon näin. Kuinka monta kaupunkia oot itse nyt löytänyt? Paljon rahaa laitetaan liikkumaan tänään. Minkä arvoisessa lahjakortissa? Viimeinen mahdollisuus on joka tapauksessa täällä. Ennen kuin minäkin tästä lähden siivoushommiin ja varmaan täytyy ensi viikon podcastin käsikirjoitustakin alkaa jo vähän valmistelemaan sekä koulujuttuja. On tässä vielä hommaa, kuulkaa. Huomenna on sitten vähän enemmän semmoinen vapaa päivä. Ollaan menossa tyttökavereiden kesken tonne vähän syömään ja sitten tanssimaan.
ennen mitään tämmöisiä. Ratkaistaan tämä. Voi mennä sitten näyttämään uusia vatsatanssitaitojani. Nehän eivät ole kovin hyvät vielä tässä vaiheessa. Oli kyllä mielenkiintoinen tunti. Eilen mentiin hyvin pitkälle sinne tekniikkaan. Se on kiva. Mutta vaikeeta. Saadaanko me voittajaa tähän tietokilpailuun nyt 3 kaupungilla, 4 kaupungilla vai 5? Joku näistä me saadaan. Mikä tahansa vastausvaihtoehto kelpaa. Joku lahjakortti laitetaan ehdottomasti matkaan näin viikonlopun kunniaksi. Nyt tarvitaan vaan tietoa, taitoa ja halua olla mukana auttamassa Turun eläinsuojeluyhdistystä. Hei, viimeinen mahdollisuus ja tietokilpailu on toden totta päättymässä. Tietokilpailu on päättymässä, eli jos sulla on nyt mikään näistä vastausvaihtoehdoista mielessä, älä jää niitä sinne panttaamaan itsellesi. Lähde mukaan tekemään hyvä asia, päivä, hyvä työ vielä kun kerkiää, sekä sitten tietystikin havittelemaan upeita lahjakorttipotteja, nimittäin nyt on kyllä potit kohilla. 3 kaupungista 300, 4 kaupungista 500 ja 5 700. Ja nyt mun kysymys kuuluu, että missä on voittaja? Tietokilpailu on päättymässä. Ei tule enää uusia mahdollisuuksia tälle päivälle. Se on tässä. Se on tässä ja nyt. Missä on voittaja? Ota tämä viimeinen mahdollisuus nytte haltuun. Viimeisiltään vielä katot sieltä rivejä läpi, josko sä löytäsit vielä sen 3. kaupungin. Se on se minimi, millä kannattaa lähteä mukaan. Tai jos sulla on kenties 3, niin pinnistä ja kato, jos löydät kuitenkin 4. En halua päättää meidän viikkoa ja viimeistä lähetystä siihen, ettei saatais voittajaa. Eli kysymys kuuluu, monta kaupunkia olet löytänyt. Jos olet löytänyt 1 tai 2, niin on pahoilla, niin se ei auta. Ei, se ei auta. Niistä ei ole tarjousta annettu. Mutta sen sijaan, jos olet löytänyt minimissään 3, se on se, millä kannattaa jo pyrkiä mukaan. 0600 03 002. Yksi puhelu on 1 arpa. Se arpa tukee Turun eläinsuojeluyhdistyksen työtä. Saattaa tuoda mukanaan arpajaisvoittoja. Sen lisäksi linjalla kuulet esikarsinta kysymyksen, johon tulee vastata oikein mahdollisimman nopeasti äänimerkin jälkeen. Ja nyt mä annan teille viimeisen minuutin aikaa ratkaista tämä tehtävä ja sen jälkeen me katsotaan, miten meille käy. Laitetaan kello sieltä, noin saatiin minuutin kello, se on se mitä annetaan, arvon minuutti käy nytte. Ja 3, 2, 1 ja antaa mennä. Näin. Eli minuutti lähti sieltä käyntiin. Viimeiset sekunnit hupenee. Se on se, mitä on nyt annettu. Ja mä haluan kuulla oikeat vastaukset. Nyt mulle on ihan sama, onko se 3 vai 4 vai 5. Kuhan saadaan tää perjantai kunnialla loppuun. Meillä on ollut mieletön viikko. Todella mukavaa on ollut täällä aamupäivisi olla seurassasi. Ollaan saatu myös lahjakortteja paljon matkaan. Ollaan tehty porukalla paljon hyvää eläinten hyväksi. Ja nyt sitten on ihan viimeinen mahdollisuus tälle viikolle vielä. Nyt käy kello, se on 15 sekuntia enää. 10 sekuntia. Mä en voi uskoa. En voi uskoa sitä, ettei saada voittajaa. No niin, nyt on kello nollilla. Nyt pitää saada voittaja. Viimeisiltä. Nimittäin ei ainoastaan tietokilpailu ole päättymässä, vaan myöskin ohjelma on päättymässä. Eli nyt ei ole aikaa jäädä sinne kenties jotain siivoille. Jos sullakin on se kissoja tai koiria, niin niitä jätä karvapallot nyt sinne nurkkiin pyörimään. Ne kerkee tuossa sitten vähän ajan kuluttua sieltä keräämään.
Lakaset sinne matoalle nopeasti ja sohvan alle. Äkkiä mukaan. Nimittäin ohjelma on nyt päättymässä. Mä en halua lopettaa meidän viikon viimeistä lähetystä siihen, ettei saada vastauksia. 3, 4 tai 5 kaupunkia. Jännittävä tilanne ja perjantai, ai että. Erittäin haastavia tietokilpailuja on ollut, ihan uusia sellaisia. Tämä oli niin sanotusti varmaan tämmöinen testi. Testi ajo näille uusille tietokilpailuille ja nyt tuotantokin huomasi siellä, että nämä on tosi vaikeita. Jopa ne helpommat oli vaikeita ja tämä on se kaikkein vaikein. Ja loppu on nyt tässä. Loppu on lähellä. Ihan viimeinen mahdollisuus lähteä mukaan, tukemaan tärkeää asiaa tälle päivää, tälle viikolle ja havittelemaan lahjakorttipotteja. Eli siellä on 3 kaupunkia, siitä on hyvä tarjous 300€, 4 kaupungista hyvä tarjous 500€ ja kerta kaikkiaan 5 kaupungista. Eli jos sä oot onnistunut löytää ne kaikki, mitä tänne on piilotettu, niin se on toi huima 700. Montako oot löytänyt? Ohjelma päättyy. Tietokilpailu päättyy. Minimi on 3 kaupunkia, maksimi on 5 kaupunkia ja mulla on aina voittaja. Mä en halua, että tänään on eri. Tänään on ollut pitkästä aikaa tosi haastavia tietokilpailuja. Tosi paljon saatu vääriä vastauksia. Mä toivon, että tämä viimeinen vastaus tulee olemaan oikea. Oli se sitten 3, 4 tai 5 kaupunkia. Mikä vaan kelpaa. Nyt on totuuden hetki. Nyt tai ei koskaan. Viimeinen hetki tähtiarvan perjantaissa. Ohjelma on päättymässä. Ei tule olemaan enää uusia mahdollisuuksia. Mä en voi uskoa tätä. Minimissään 3 kaupunkia. Ei tule olemaan uutta mahdollisuutta. Nyt alkaa vähän jännittää, miten meidän perjantai päättyy. Tuotanto, ei, ette näytä niitä vastauksia nyt. Siellä on ihan varmasti tietoa. Hetken päästä vastaukset katsotaan. Oli mulla täällä kierroksen parasta pelejä linjoilla vai ei. Oottakaa tuotanto, älkää hätäilkö. Mikä tahansa vastaus vaihtoehdoista käy. Nyt. Ja näin, hei, sieltä saadaankin kierroksen paras pelaaja linjalle. Ja sano suoraan kaupungit, jotka oot löytänyt. Joo, sanon. Saa tulla. Nyt sanon heti. Joo, kerro vaan. Rovaniemi. Aha. Saa sanoa. Äkkiä, nyt alkaa kiire olemaan. Rovaniemi, Kuopio, Kokkola, Porvoo, Espoo. Sieltä tuli 5, nyt me tehdään vielä tarkastus. Ne oli, oliko ne oikein? Ne oli oikein, tuotanto sieltä sanoa. Ihan mahtavaa, tuli 5 kaupunkia, loistavaa työtä. Sulle lähti sinne 700€ arvoinen lahjakortti. Että oli hauskaa, vaikkakin jännittävää. Kiitos tästä viikosta ja me nähdään taas. Moikka!